Naiset ja herrat, oikeassa kulmassa, painamassa 400 kiloa, lyö yhtä lujaa kuin auto. Puuskamies! Miten menee? Ei Maui. Sitten vasemmassa kulmassa, tyhmä mies, painaa 2 kiloa. Hänen luut on kuin tikkuja, hän ei kestä lyöntiä ja hänen lyönnit ovat heikompia kuin sulka. Se on Tollotee. Ei pai. Niin, nyt mennään. Ja me tilaa mun kanava. Noniin, N-Y-T, fight! Nyt mie rektaa sinut Tollo, sieti höpska. Ai no vittu. Siinä. Homo! Siamo! Ei homo pska tulee mä nyt yhden kerran enemmän kuin minä. Ai vittu. Mä lyön vasurilla. Hei. Rauhoitu. Ei pitää taistella kuolemaan! Ai! No niin. Äijällä ei oo paljon oopasta. No ei oo kyllä mullakaan. No tuu tänne, homo! Ei! Perskele! Mä oon one shotti. Ei! Maui on Matsi 2. Crowbari. Roundei. Ei crowbaria, ihan nyrkit. Tässä on 3 roundia. Okei. Juu. Niin sitten. Häh? Niin. Eikö Maui voittaa? Sama pska uudestaan. Aloitetaan. Nyt siihen saa 3 turpiin Tollo. Nyt täältä tulleepi. Oikein! Vasen! Pieru! Ai perskele! Oi perkele. Apua. Kuole! Kuole lähti! Haha, kuole lähti! Ei perkele! Milloin siitä tuli näin hyvä? Meidän harjoittelee roundeilla, se oli ihan pska. Ei! Miten? Tuntuu, Maui! Hei, Maui, rauhoitu sen. Lavautin keppi battle! Venä, ok. Venä, missä se on? Se on siellä itse Ai aseissa. niin, no niin, nyt, hei. Tää on kiva taistelu. Tää tulee turpiin, perkeleen homo. Mulla on lagi ihan perseessä. Mulla on lagi. Mä en pysty tekemään mitään apua. Mulla on lagi niin perkeessä. Noniin, tuu. Mitä? Mulla on lagi ihan hemmetisti. Kuole! Omo! Ei! Ei kuole! Ei kuole! Mulla on lagi niin paljon. Oikeesti mitään persettä tää on. Yes! Oi! Sä oot yks HP! Okei, joo! Mulla on lagi niin hemmetisti Tollo. Hei. Toi ei oo nyt kyllä se. Hei! Täällä on toisen pistolika. Sniper! Mulla on lagi niin perhana. Okei, mut hei. Älä vielä lopeta video. Eikö kyllä lopeta. Moikka! Tilaa mun kanava. Mä oon Tollo T. Moikka!